Lukkarin paikalla on täällä jokainen pesisjunnu varmasti käynyt. Siinä saa olla pelin ytimessä ihan täysin ja on paljon niinku, siinä on paljon niinku valtaa, että sit kuitenkin joutuu johtamaan sitä ulkopeliä. Niin saa olla koko ajan se pallon kai tekemisessä, niin se on siinä sellainen asia, mikä on niinku aina kiehtonut. Kohosen Toni on varmasti tota jokaisella mun ikäpolven tota pesäpalloilijalla. Etenkin Lukkareilla ollut ja tietenkin Kivipallon Janne tuli viimeiset vuodet tässä Kouvolassa tarkalla silmällä seurattua. Niitä on kattonut ylöspäin, niin jokainenhan haluaa olla pikkulapsi yhtä hyvä vähintään. No niin. Sitten haastattelu nupis. Miltä se tuntuu? Hyvä. Tänään joen suuhun. Joo. Okei. Millä se väisiä niemme meinaat lannistaa? No, pysytään tolppaa ja hyvä vauhtia. No niin, se on selvä. Kiitos. Nykyäänhän pitää olla aika paljon. Että pitää olla taktisesti älykäs ja sitten tietenkin fyysiset ominaisuudet pitää nykyään olla kovalla tasolla, jos haluaa pärjätä. Että pitää olla kova heittokäsi, jaloissa löytyy voimaa mennä näpyjen perään sun muuta. Et ennen kaikkea se on niinku kokonaisuus on kaikkea älykkyyttä sekä entäkin sitä fyysistä. Oikeet ratkaisut oikeassa hetkissä on sitten ne, mitkä sitten ratkaisee nää syksyn pelit. Haasto lyönti Pitkänen perään! Komea suoritus Lukkarilta! Katsoo vielä tuollaisen swingin paljalla kädellä etenijän takaa, ettei osu vaan mene pesävahdille. Tarkkaan sijoitettu heitto. Kyllä, ja tässä se nyt nähdään sitten, että minkä takia Elias Pitkästä kovissaan. Lukkarilla varsinkin se kokemus on niin kuin valttia. Että tälläkin hetkellä niin tuolla alkaa olla Lukkareitkin pelivuosia takana aika paljonkin, ja ne silti tuolla pärjää aika hienostikin superpesiskentillä, niin kyllä se kokemus on sellainen, että se ei mene koskaan pois muodista. No kyllä esimerkiksi tuo Puhtimäen Juha edelleen on aika hyvä kaveri tuossa lautasen ääressä, että vaikka hänelläkin alkaa ikää jo pikkusen olemaan, niin kyllä se ei hidasta millään lailla, että se kokemus on kyllä sellainen ja se ratkaisut on koko ajan oikeita, niin kyllä se on sellainen, että mistä itse ainakin aion ottaa mallia. Pudottaa näpin, Pitkänen nappaa kopiksi ja siitä tekee vihannosta paloon kolmoselle Elias Pitkänen tuimalla ilmeellä tuulettaa. Aikaisempiin vuosiin, etenkin silloin 2020 ja 2021, niin aisti sellaista kutinaa, kun pudotuspelit alkoi. Kun ei ollut itse kentällä ja oli tuo katsomassa, niin aisti sellaista kutinaa, että nyt tässä on eri meininki kuin runkosarjassa. Jokainen tässä seurassa, kuka superpesiksen eteen ja ammattiurheilun eteen tekee töitä, niin kyllä niin kuin janoaa sitä mestaruutta tänne takaisin. Että siitä on niin pitkä aika, kun se on täällä viimeksi tullut, että syksyllä varsinkin, niin kyllä täällä kultaa odotetaan, että mikä muu ei kelpaa. No kyllä se unelma pesäpalloinen voittaa Suomen mestaruus. Lyhyesti ja ytimekkäästi.